Illan toinen luennoitsija on professori Lea Rojola Turun yliopistosta. Ja hänen puheensa on nimeltään Kaunokirjallisuus eläinten asialla? Kysymysmerkki. Mäkin voisin pitää sitä. Joo, kannattaa. Niin, taikka en mä tiedä, kuuleeko kaikki. Jos mä puhun näin. No niin, mä puhun näin. Puhukaa vaan siihen mikkiin, niin tallentuu paremmin tänne. En mä tiedä osaako, että onko rock-tähti olisi. No niin, iltaa kaikki ihmiset. On kiva olla täällä. Mä olin Joensuussa varmaan 5-6 vuotta sitten, mutta mun mielestä kaikki näytti tuossa kaupungilla entisessä vaiheessa. Ei ole paljon muuta. Senkin takia on kiva olla, että mä oletan, että yleisö on myötä sukainen. Kun yleensä kun mä käyn niin kuin kirjallisuusihmisille tai lukemisen harrastajille puhumassa, niin mä saan aika paljon semmoista palautetta, että älä tuu tänne syyllistää meitä. Että tämmöistä. Mä oletan, että tämmöistä kommenttia ei nyt tuu. Se, mikä takia tuossa on kysymysmerkki, on se, että mä haluaisin herättää huomiota sillä lailla, että kaunokirjallisuus, silloin kun se on hyvää, niin se tuskin koskaan on suoranaisesti jonkun asialla. Että me voidaan puhua tendenssiromaaneista ja tämmöisistä, kirjallisuuden tutkijat puhuu tämmöisistä lajista, mutta noin yleisesti ottaen, niin kaunokirjallisuus harvoin on semmoista suoranaista viestintää. Sen takia, että kaunokirjallisuus on kirjallisuutta, että se on kielellisesti erilaista tekstiä kuin esimerkiksi asiatekstit. Se on monikerroksisempaa, vaikeammin tulkittavissa, usein myös viestintään ristiriitasta. Ja siitä johtuu, että kun me luetaan kirjallisuutta, niin se, että jos me ajatellaan, että se on jollakin asialla, niin se on hyvin pitkälti myös meidän oma tulkinta. Mutta se on myös tiettyllä tapaa, me ollaan opittu lukemaan kaunokirjallisuutta tietyllä tavalla. Ja jos te ajattelette nyt esimerkiksi suomalaista kirjallisuutta, se on täynnä eläimiä. Se on eläimiä ihan pilisemällä, vaikka me harvoin ajatellaan, että siellä on niitä niin paljon, koska me ajatellaan, että kaunokirjallisuus on ihmisen asialla. Siellä on ihmissuhteita. Huonoja tai hyviä, tai ihmiselle tapahtuu sitä ja tätä, tai ne kehittyy jonkunlaiseksi. Joka tapauksessa romaaneissa ne alkaa sitten on niin kuin 100 sivua ähinä ja pöhinää ja sitten ne loppuu. Ja on kysymys niin kuin ihmisten välisistä suhteista. Ja me harvoin ajatellaan, että siellä voisi olla eläimiä eläiminä. Et jos te ajattelette esimerkiksi suomalaista lyriikkaa, se on täynnä lintuja. Siellä on kaiken maailman lajeja. Rastaita, satakieliä, joutsenia ja vaikka mitä. Mutta me luetaan niitä ei eläiminä, vaan jonakin, joka liittyy ihmiseen tai johonkin ihmisen asiaan. Jos me ajatellaan esimerkiksi satakieltä, laulurastasta, runoissa, ne on taiteilijan metaforia. Satakieli laulaa kuin runoilija ja niin poispäin. Ja joutsen, jos ajatellaan joutsen, tässä on meidän kansallislintu, niin se on Suomen kansan metafora. Ei se ole koskaan, tai me ei lueta joutsenena silloin, kun me tavataan se kaunokirjallisuus. Se on yleensä merkki jostakin, joka kuuluu ihmiselle. Mä oon kutsunut tätä lukemisen tapaa ihmistämiseksi. Koska me tehdään kaikista eläimistä ihmisen palvelijoita silloin, kun me luetaan kaunokirjallisuutta. Tämä on nyt hyvin karkea yleistys, ei kaikki tehdä, enkä minäkään varsinkaan. Mutta se on yleinen, meidät on opetettu lukemaan sillä tavalla. Mä otan nyt yhden esimerkin, taikka kaksi. Toinen on Aino Kallaksen Sudenmorsian. Mä en tiedä kuinka moni tuntee sen, mutta se on kertomus siis nuoresta naisesta Aalosta, jota susi kutsuu suolle, ja juhannuksena tietysti taikayönä aalo lähtee suolle ja muuttuu ihmissudeksi. Se on hirveän hyvä kirja, lukekaa. Sitä on tulkittu tietysti monella tavalla, mutta yksi vakiintunut tulkintatapa on, että aalo, siis tämä naispäähenkilö,
on kotiin kahlehdittu, niin kuin onkin oikeasti, se on metsävartijan vaimo. Ja se karkaa siis sinne suolle ja muuttuu ihmisudeksi ja sen jälkeen villinä juoksee pitkin mettiä, maita ja mantuja. Sitä on tulkittu tietysti naisen vapautumisen merkkinä, koska se on ilmestynyt 20-luvulla, jolloin tulee uusi nainen, naisen vapautuminen, polkkatukat ja kaikki tämä. Että se on niin kuin metafora tälle se susi ja suden kutsu. Mutta jos sitä rupeaa lukemaan sitä romaania sillä tavalla, että se susi, joka kutsuu, ei olekaan mikään metsänhenki tai muu viettelys, vaan susi. Että se on konkreettisesti susi. Niin siitä romaanista alkaa rakentua ihan erilainen tarina. Siitä tulee aivan vimmanen taistelu ihmisen ja eläimen rajasta. Mikä se on ja mitä se tarkoittaa ja kuinka väkivaltainen se raja on. Tai sen rajan vetäminen ja sen rajan ylittäminen. Koska siinä lopussa sitten Aalo, kylänaiset, koska Aalo on tullut raskaaksi, ja menee synnyttään saunaan, niin kylän naiset tappaa Aalon ja sen vasta syntyneen lapsen sinne saunaan polttomalla sen saunaan. Että siitä tulee tämmöinen mieletön väkivalta, mutta me ei olla luettu sitä, sillä me ollaan haluttu nähdä se susi niinku metaforana sille Aalon halulle lähteä ja olla vapaa. Toinen esimerkki on Vartion romaani, hänen olivat linnut, huom, nimessäkin jo linnut. Ja ne linnut viittaa lintukokoelmaan, siis taksidermisiin lintuihin, täytettyihin lintuihin, joita sen päähenkilön Ruustinnan aviomies siinä vaiheessa jo kuollut, kun se romaani alkaa, on elämänsä aikana kerännyt. Siellä on kaikenlaisia lintuja. Ja Vartio on kuitenkin meidän tämmöinen niin kuin modernistinen romaanikirjailija, erittäin arvostettu ja sitä on tutkittukin aika paljon. Se, mikä on ollut yhteistä kaikille niille tulkinnoille siitä romaanista, on se, että niitä lintuja on tarkasteltu ihmisten peilinä. Esimerkiksi, miten Ruustinna kävelee kuin västäväkki. Palvelijatar Alma on kuin palokärki. Ja sitten kuvataan niitä taksidermisiä lintuja. Siinä on erittäin suuri rooli joutsenella, jota tässä kokoelmassa ei ole, mutta jota se Ruustinna kaipaa silmittömästi. Sitä on tulkittu tietysti sillä tavalla, koska sitten paljastuu, että se joutsen, jota se haluaa, on jäänyt jonnekin navetan pintille, sen on madot syönyt ja se on ihan lahoja. Kysymys on kansallisesta romahduksesta, kun se on sotien jälkeen kirjoitettu, että Suomi ei ole enää Suomi semmoinen, että se on mädäntynyt ja mennyt niin kuin jotenkin jollakin tuolla rappiolle. Kukaan tutkija ei ole ajatellut sitä, että ne on taksidermisiä lintuja. Ne on eläviä siinä romaanissa. Ne on taksidermisiä lintuja. Ja mitä se sitten tarkoittaa sen romaanin kannalta? Siitä avautuu niin kuin aivan uudenlaiset näkymät siihen romaaniin. Ne on kuolleita lintuja, ei eläviä. Ja sitä ei ole kukaan hoksannut, mikä tuntuu uskomattomalta sen takia, että ne oikeasti monta kertaa sanotaan, että ne on täytetty. Ja vielä kuvataan sitä taksidermistä prosessia kaikki rautalangat ja näin, koska siinähän on hirveä paradoksi. Tapetaan lintu ja sen jälkeen yritetään saada se kaikin keinoin elävän näköiseksi. Ja koko tätä kuoleman ja elämän niin kuin puhelua tai sitä rajankäyntiä siinä romaanissa ei ole ollenkaan otettu esille. Että nämä ovat vain tämmöisiä esimerkkejä siitä, että miten me luetaan eläimiä kaunokirjallisuudessa. Nämä linnut lyrikassa on mielenkiintoisia sen takia, että pienoinen muutos kuitenkin sitten tapahtuu tuossa 60-70-luvulla, kun alkaa paljon puhua saasteista ja koko tästä, ja eläinoikeudetkin tulee jollakin tavalla keskusteluun, niin silloin tapahtuu muutos. Mulla on yksi tässä nyt semmoinen runoesimerkki. Siinä nimittäin alkaa käydä niin, että runoilija itse alkaa niin kuin aika painokkaasti korostaa lintujen konkreettisuutta. Ne ei ole enää taiteilija metaforia tai tämmöisiä, vaan että ne on konkreettisia eläimiä. Ja tässä on mulla yksi Sauli Saartasen runo. Ne kaikki runot tuossa kokoelmassa, jotka lintuja käsittelee, niin niissä on aina tämmöinen niin kuin latinankielinen toi linnun lajinimi. Eli toi leukotos, Dendrocopos leukotos, niin se on valkoselkätikka. Ja jos nyt katsotte sitä, niin se millä tavalla se tehdään konkreettiseksi se lintu, niin on se, että se lintu puhuu tässä runossa. Sille linnulle annetaan ääni.
Jos minulta loppuisi puu, ruoka ja asunto, ei olisi pehmeän koivun koloa, jossa viihtyä ja kuulla ympäriltä kultalintujen kesä. Minulta puuttuisi kaikki, minulta puuttuisi kaikki. Kuolisin nälkään ja tilan puutteeseen vuosikymmenien hakkaamiin maisemiin. Eli tässä on ihan selvä persoonallinen ääni. Se sanoo myös omista elinehdoista hyvin konkreettisia asioita, koivun kolosta ja niin poispäin. Mutta myös hyvin eleginen sävy. Minulta puuttuisi kaikki. Minulta puuttuisi kaikki. Toistetaan vielä, niin kuin vahvistetaan sitä. Ja se on tavallaan niin kuin sen linnun viesti ihmisille. Mutta mä ajattelin nyt ottaa sitten kuitenkin esimerkiksi aivan niin kuin aika uuden kokoelman, jossa josta voi oikeasti kysyä, tai on niin kuin relevanttia kysyä, että onko se asialla toisella tavalla kuin esimerkiksi tämä. Koska siinä on hyvin konkreettisia niin kuin runoja. Sillä on myös aivan niin kuin maailmassa olemassa oleva historiallinen tausta sillä kokoelmalla. Ja ihan tiettyihin henkilöihin viittaava. Ja se on Sanna Karlströmin kokoelma Harry Harlon rakkauselämät, se on ilmestynyt siis vuonna 2009. Se on pikkusen erikoinen kokoelma siinä mielessä, että runokokoelmat harvoin on elämäkertoja, niin kuin tämä on. Se on elämäkerta Harry Harlosta ja rakkauselämät viittaa tiettyihin asioihin. Mutta kuinka moni tuntee Harry Harlon? Okei, te olette niin nuoria. Harry Harlow oli amerikkalainen tiedemies, joka tutki äidin rakkautta. Mä pistän nyt tämän tuohon äikäsi. Harry Harlow syntyi joskus 1900-luvun alussa, eli kuoli 21. vuotiaaksi. Onko mä jotenkin eessä? En, okei. Siis mun ikäpolven ihmisille Harry Harlow on tuttu jo kouluajoilta. Kaikki psykologian oppikirjat oli täynnä Harry Harlow, kuvia Harry Harlowsta ja Harry Harlow kokeista reisusapinoilla. Ja sillä tavalla kuuluisi, se oli siis kuuluisa tiedemies yli tämmöisten tiedeyhteisöjen, että se oli niinku tunnettu ihan NS-tavallisen kansan keskuudessa Amerikassa, mutta kyllä myös Suomessa ihmiset tiesi. Kuka on Harry Harlow? Harry Harlow rupesi tutkimaan, tai se oli alun perin älykkyystutkija, joka ei saanut käyttöönsä rottia jostakin syystä, mutta sitten onnen kantamoinen toisen käsiin reisusapinoita, jotka lisääntyy tosi nopeasti ja on halpoja ja laboratoriossa niitä voi olla paljon ja niin poispäin. Ja aluksi Harlow oli siis älykkyystutkija, rupesi tutkimaan älykkyyttä niillä apinoilla. Mutta sitten se kävi sillä tavalla, että se huomasi, että niiden apinoiden häkin lattialle oli laitettu semmoisia karkeita, karkeakankaisia pyyhkeitä. Ja Harry huomasi, että ne apinat niin jotenkin tykkäsivät niistä pyyhkeistä. Ne kauheasti niin tarrautui, niin hän piti niitä sylissä ja sitten paijasi niiden kanssa ja makoili niiden kanssa. Ja jos ne pyyhkeet otettiin pois, niin ne apinat rupesi kirkumaan ihan hysteerisesti. Ja se ihmetteli, että mistä tässä oikein kysymys. Ja vähitellen erilaisten kokeiden kautta se huomasi, että se on semmoinen niin kuin läheisyyden kaipuu ja se teki siitä tiettyjä johtopäätöksiä, että kyse on niin kuin äidin kaipuusta, koska ne oli niin kuin lapsiapinoita siellä häkissä ilman äitiä. Ja se rupesi tekemään sitten semmoisia kokeita. Tuossa nyt kun katsotte kansaa, sori, se on vähän huono kuva, mutta siinä on tuommoinen niin kuin naisen vartalo tehty tuommoisesta verkkoa. Aidan tapaisesta ja siellä sisällä on sydän. Niin Harry Harlow tutkimukset ne eteni sillä tavalla, että se rupesi rakentamaan sijaisäitejä tuommoisista sylinterimuotoisista, tai tuommoisia sylinterimuotoisia äitejä. Päällä tämän kuvan tästä. Tuossa näette tuossa kuvassa tuommoinen niinku rakennettiin niin kuin äitihahmo. Siinä on pää ja tuommoinen pyyhe siinä ja siellä alla on semmoinen silinteri, mikä asettoi pyyhe on laitettu. Ja hän alkoi tutkia tätä keinoäidin ja tämän reisusapinan välistä suhdetta. Minkälainen on äidin rakkaus
lapsen ja lapsen rakkaus äitiin. Se oli aika radikaali tutkimus siinä mielessä, että siihen asti ajateltiin, että äidin ja lapsen, siis ihmisäidin ja ihmislapsen suhde pitäisi olla sellainen, että annetaan vaan ruokaa ja hoidetaan, jos tulee sairaaksi ja niin poispäin. Että kaikki hellittely, paijailu, kaikki sylissä pitäminen on turhaa, jopa vahingollista lapselle. Tämä oli yleinen ajatus ennen sotia. Siis että se, niin kuin, se liittyy pitkään historiaan, mikä on tässä, että saattaa niin kuin, sairauksia levittää ja kaikkea tämmöistä, kun ollaan liikaa niin kuin tekemisissä, fyysisissä tekemisissä. Ja tämä Harry Harlow vähitellen todisti, että tuota, kun siihen asti ajateltiin, että äiti on ravintoa, lapsi ei siis rakasta äitiä, vaan rakastaa sitä ravintoa, niin tämän niin kuin ajatuksen Harry Harlow purki näillä kokeilla. Tähän tuli osoittaneeksi, että tuota, Reisu Sapina viis veisaa maidosta, jos sillä on tuommoinen pehmeä äiti. Että se asetti niin kuin kaksi tuommoista äitiä rinnakkain. Toinen oli vaan pelkkä tuommoinen rautasylinteri, jossa oli sitä maitoa. Ja toinen oli tuo pehmo äiti, jossa oli se kangas ja kaikki. Ja sitten huomattiin, että ne reisusapinat kävi äkkiä sitä maitoa seljumassa heti taas tuon pehmeän äidin syli. Ja tuota, siinä vaiheessa niin kuin Harlow keksi, että jes, että siinä on kysymys jostain muusta kuin ravinnosta siinä äidin ja lapsen suhteessa. Että siinä on kysymys rakkaudesta. Ja se oli, siis nyt kun me katsotaan, niin tietysti mä tullut, että voiko noin tahallinen meille tavallinen ajatus olla radikaali, mutta se todella oli radikaali ajatus. Ja voi sanoa, että Harry Harlown tutkimukset niin kuin mullisti oikeastaan käsityksen äidin ja lapsen suhteesta, mutta ne myös tietysti Harry Harlow mullisti psykologian tieteenalana siinä mielessä, että Harlow on yksi niistä ensimmäisistä, jotka toi tämmöiset kokeet, niin kuin kokeellisen psykologian tutkimukset. Se ei ollut enää semmoista, että miltä tuntuu tai näin, vaan että se oli tietty hyvin vahva tieteellinen, luonnontieteellisen kokeen ajatus taustalla. Elikkä, mitenkä toi, hei toi ei mene, toi on niin kuin tuolla, liikaa tuolla alla. Katsoppas. Mikä? F6. Ei. Oikealla kiirellä painaa sitten, että saat sen kokonaan. Sieltä kokonaan. Ei se tule. Nyt näkyy vähän tuo tuo. Joo, ei se näy kokonaan. Mitenkä sinä saisit sen kokonaan? Katsokaa. Tuonne jää tuonne. Eli siinä Karstenin kokoelmassa on, siis kuvataan hyvin tarkkaan näitä harvinaivokokeita. Rakkaus on pehmeätä, Harri sanoi, ja tietoa sylinterinputkista superoliin. Apinalla on käsissään kangaspala kuin äiti, muistinvarainen, miten se oli. Kanaverkosta taivutettu rakkauden hahmo, jota vasten paiskautua loputtomasti. Eli tota, tässä on nyt niin kuin hankala tietää, että tässä jälkimmäisessä säkeistössä, että tuota, kuka tässä oikeastaan puhuu kuin äiti, muistinvarainen, miten se oli. Voi ajatella, että siinä on Harry Harlow'n elämäkerturi, joka tällä tavalla tulkitsee apinoiden tota, mieltä, mutta voi myös olla, että se on apina kuin äiti, muistinvarainen. Anteeksi, vaikka puhut siihen mikkiin, niin nomeat okay. Tuota niin, kun mä sanoin, että Harry oli kuuluisa tiedemies, niin se tarkoitti sitä, että hän esiintyi joka paikassa, kävi luennoimassa, esiintyi valtaville yleisömassoille, siis, mihin tuli siis niin sanottua tavallista kansaa, ei pelkästään tiedemiehiä. Ja tuota, siitä on myös runo
Nyt on kokonainen korkki. Kahta filmillä poikainen syöksyy päin pehmeää emoa. Se syöksyy heijastuksena halki luentosalin, joka vaikenee. Minä seison liikkuvan kuvan reunassa ja osoitan tunnetta, joka on täydellisessä hallinnassamme. Tässä näette apinan kurottumassa kohti rautalankaemon pitelemää maitopullaa, irrottautumatta rakkautensa kohteesta. Miten kaunista. Oletteko koskaan nähneet näin täsmällistä kohtausta? Toi irrottautumatta rakkautensa kohteesta, niin siellä on semmoisia, niitä on YouTubessa, voi nähdä niitä sen luentoja, niin siellä on semmoisia kohtia, missä se apina niin kuin on siinä kiinni, siinä pyyheäiti siellä vaan näin, sieltä ottaa vähän maitoa, että se voi aina takaisin siihen pyyheäidin luon. Tämä olla kuuluisa oli varmaan Harrin niin kuin ensimmäinen ja ainoa määrä koko tiedemies uralla. Ei se välittänyt oikeastaan mistään muusta. Se sanoi jossakin haastattelussa, että ne apinat on sitä varten, että hän saa niistä tieteellisen tutkimuksen. Se kirjoitti aivan älyttömästi, muistaakseni yli 300 tieteellistä artikkelia, ravasi ympäri maailmaa esittelemässä tätä koehommaansa. Siitä on Karlströmillä. Anteeksi, meni vähän. Siis Harri rakentaa näiden apinoiden avulla suurta tiedemiesuraa. Ja apinat on hänen niin kuin tiedemiesidentiteetin palveluksessa. Sitten tässä on järjettömällä kättä. Niin kuin minä puhetta, olisiko Harri, mutta ei tunnu oikeastaan niin kuin luontevalla, että Harri itse olisi ajatellut, että tämä on järjetöntä käyttäytymistä. Että me voidaan tietää, kuka tässä kommentoi tätä Harrin puhetta. Tämä kokoelma on täynnä tämmöistä niin kuin ristiriitaa, että on vaikea ajatella, että tämä olisi niin kuin Harrin oma ajatus, että hän käyttäytyy järjettömästi, jotta pääsisi näihin luentosaleihin. Siis hän tekee itsestään koko ajan näissä luennoissakin myös sankaritarinaa. Se on niin kuin se kulkee ikään kuin labyrintissä etsimässä totuutta ja löytää sen ja niin poispäin. Niin kuin sankarimatkailija apinoiden kanssa selvemmin. Nämä kokeet itsessään oli aika kyseenalaisia. Siis on niin kuin aika eettisesti arveluttavaa erottaa esimerkiksi apinapoikaset emostaan ja laittaa niille tuommoinen niin kuin keinoäiti tai tämmöinen siihen. Tietenkin, mutta niin kuin näette tästä kuvasta, niin nämä on siis Harri Harlon tutkimuksista nämä kuvat, niin aika surkealta ja yksinäiseltä näyttää pieni apinan poikainen tuolla. Mutta vuosien mittaan, siis alkuun näitä ei kritisoitu ollenkaan, koska se kaikki niin kuin ihaili. Siis olihan aivan mieletöntä katsoa pientä kädellistä, joka siellä kurkottaa maitopulloa tai rautaäitiä tai jotain. Mutta vuosien mittaan nämä Harron koeasetelmat muuttuivat yhä julmemmiksi ja julmemmiksi. Ja yhtä koetta nimitettiin epätoivon kaivoksi. Ihan siis näin laboratorio teknisesti sen nimi oli vertikaalinen huone, mutta noin siellä ne tutkijat keskenään puhuivat koko ajan epätoivon kaivosta. Ihan niin kuin ilman mitään niin kuin huonoa omatuntoa. Ja tämä epätoivon kaivo oli tämmöinen alaspäin oleva pyramidin muotoinen tila, johon jo aiemmin sosiaalistunut apinanpoikainen laitettiin. Aluksi nämä apinat yritti epätoivoisesti kiivetä kaivon niitä liukkaita seinämiä ylöspäin, joskus pari päivääkin, mutta sitten ne tajusivat, että yritys on turhaa ja yleensä ne joutuivat sitten syvään toivottomuuden tilaan. Poikasia pidettiin tässä kidutuskammiossa eri pituisia aikoja, mutta pois päästyä ne kaikki oli syvästi masentuneita tai psykoottisia, eikä oikeastaan toipuneet koskaan siitä koettimemusta. Tässä on nyt kyllä niin kuin Harrin puhetta. Katson mieluummin, kuinka muista eristetty yksilö menettää vähitellen järkensä. Ja toinen kuva. Kun kasvot katoavat muistista, se lyhdistyy häkin pohjalle.
sydän lakkaa hitaasti lyömästä, kaipaukseen voi kuolla. Siis nämä kädelliset Harryn kokeissa yksinkertaisesti tuhoutui tai tuhottiin. Tähän niin kuin, nyt voisi tietysti sanoa, että tämä kokoelma, Karlströmin kokoelma kuvaa hyvin niin kuin raastavalla tavalla ne runot, tätä, mitä kaikkea niille apinoille tehtiin, miten ne kärsi, nämä kuvat, tämmöiset, niin me voidaan kuvitella, vaikka niitä siis siinä kokoelmassa on, niin me voidaan kuvitella niiden kärsimys näiden runojen kautta. Se käpertyy pehmoimoon syliin, taittaa käsivarret päänsä alle, kun ei saa unta, on niin pimeät silmät, niin pienet unet. Tämä voisi ajatella, että tämä runo lähtee, niin kuin, että siinä kuvataan apinaa, mutta sitten tämä, kun ei saa unta, on niin pimeät silmät, niin pienet unet, voisi olla myös apinan ajatusta. Nyt voisi ajatella, että okei, että tämä kokoelma on eläinten asialla, että siinä kuvataan hyvin raastavalla tavalla sitä, millä tavalla niin kun tiede käyttää hyväksi eläimiä, millä tavalla me jotenkin hyväksytään se enemmän kyselemättä. Tämän Harryn niin kun nämä kokeet oli niin yleisesti tunnettuja, että joskus sitten 60-70-luvulla niitä eläinoikeustaistelijat alkoi kyseenalaistaa niitä. Ja niistä alettiin enemmänkin puhua. Jotkut on sanonut jopa, että amerikkalainen eläinoikeusliike syntyi osaksi Harry Harlown ansiosta. Että ne oli niin tunnettuja nämä sen kokeet. Ja nyt voisi tietysti ajatella, että okei, Sanna Karlström on nyt eläinten asialla. Hän kuvaa raastavasti, miten eläin kärsii tieteen hyväksi. Tiedemiehen kynsissä, koska näissä viimeisissä kokeissa niin voi sanoa, että niiden suunnittelussa Harry Harlown sadismi näkyy. Ne on siis uskomattomia. Siellä on semmoinen esimerkiksi äiti, jonka nimi on Iron Maiden, joka on siis keskiaikainen kidutuslaite. Että siellä on niinku semmoinen sarkofagin tyyppinen, mihin apina laitettiin. Ja sitten kun se oli siinä niinku makoilu, ajattelin, että tämä äiti tai tämmöinen, niin pum, sieltä tuli kauhean terävät piikit, jotka lävisti sen apinan. Ja huolimatta näistä kärsimyksistä, niin aina se apina meni sinne äidille, vaikka se oli tämmöinen Iron Maiden. Että nämä kaikki, niin kuin, tässä mielessä voi sanoa, että Sanna Karlström on nyt eläinten asialla, vaikka ei tietäisi mitään Harry Harlown kokeista tai mistään muustakaan, niin kokoelma puhuu puolestaan. Se on sydäntä raastavaa luettavaa. Mutta mä sanoin, että kaunokirjallisuus usein niin kuin aika ikävällä tavalla ristiriitainen ja ambiguiteettinen ja ei niin suoraan, niin tämäkin. Että tämä olisi niin kuin aika yksioikoinen kokoelma, mä sanoisin, että aika yksioikoinen kokoelma kaunokirjalliseksi kokoelmaksi, jos se jäisi tähän. Hyvin koskettava, mutta no en sano yksinkertainen, mutta kuitenkin se jäisi jollakin tavalla puolitiehen. Nimittäin kun mä sanoin, että se on elämäkerta, niin loppua kohti Harry Harlow vanhenee ja niin poispäin, että se alkaa sieltä, missä se on nuori tiede, missä siinä loppua kohti Harlow on jo vanha. Ja Harry kohtalo oli semmoinen, että se oli kyllä jo uransa siinä huippuvaiheessakin kärsi masennuksesta, syvistä masennuskausista, se hoidettiin sähkösokeilla, siihen aikaan hoidettiin sillä tavalla. Ja sitten se juopotteli tosi rankasti, että siis alkoholisoitui aika pahasti ja lopussa sitten loppuvaiheessa elämäänsä sairastui Parkinsonin tautiin, että Harryn niin kuin kohtalo ei ollut kovin kiva, että se paisatteli siinä kuuluisuuden valossa aikansa ja sitten loppu oli tosi surkea. Tässä on esimerkki siitä. Lehtimies asettaa taskuuni kaksi täytekynää, katson sinua etusivulta. Tämän yksinäisemmäksi ei voi tulla. Olen kuvassa tiedemies, kohta vanha, ja unohdan, mitä olen sanomassa käsikoholla. Minua ravistelee valokuvaan pysäyttämä Parkinson. En tiedä, mitä olen tehnyt, miksi olen tähän kuvattuna. Liike on pysähtynyt ilmaan ja pysähtynyt siihen,
kuin pitelisin sormissani jotain hyvin pientä ja kallista. Ikävällä tavalla nyt sitten runoilija tuo meille sairaan Harri Harlow, entisen sadistin. Ja nyt, sieltä alkaa purkautua sairas Harri Harlow, joka tämän yksinäisemmäksi ei voi tulla. En tiedä, mitä olen tehnyt. Ja kun mennään eteenpäin sitä kokoelmaa, niin alkaa näyttää siltä, että Harri alkaa samastua apinapoikasiin. Ja varsinkin loppupuolella kokoelmaa me ei niistä runoista enää oikeastaan voida sanoa, että kuka puhuu, Harri vai apina. Eilen astuin sisään väärästä ovesta, palasin apinoitteni luo ja törmäsin tyhjää häkkiä vasten. Makasin laboratorion lattialla ja vapisin. Elikkä makasin laboratorion lattialla kuin ne apinat ja vapisin kuin ne apinat. Kirjailija alkaa rakentaa paralleeleja Harri Harlown ja apinoiden välille. Ja se on kiusallista. Mitä meidän pitää ajatella Harrista? Mitä meidän pitää ajatella tästä runoilijan ratkaisusta? Mulla on viimeinen vielä, josta ei enää voi sanoa, että kuka tässä puhuu milloinkin. Unissani laulan kuin apinan poika, korkealta ja syvästi. Se on aivan kaunista. Laulan, koska murennon, eikä sille tule loppua. Koska minusta ei enää tule muuta ääntä. Koska minusta ei tule muuta. Koska äitini niskat jokin käänsi nurin. Enkä enää näe kasvoja. Puupää, jota pureksin, on poissa. Hänen katsensa lojuu lattialla kuin irronnut hihna tai käärme. Ja minä olen pelkkää kauhua ja putoamista ja häkissä, josta hän on lähtenyt ja minä jäänyt. Laulan, että tämä tulee toistumaan sinun kanssasi, että minä olen itseäni vahingoittava, kädet ympärillinen kiertova surussa heijaava apinapoika, jolta yhä uudestaan kysytään, onko sillä tunteita vai onko se yhtä sydämetön kuin sinä. Tämä viittaa, tämä puupää, tämä pureksi, niin niillä keinoäidillä oli semmoinen pää, joka oli puusta tehty ja välillä se otettiin pois niin, että ne apinat luulet, että sieltä on pää poikki tai jotain tämmöistä. Ja tässä niin kuin, tämä on selvästi Harrin puhetta, unissani laulan kuin apinan poika. Unissani laulan kuin apinan poika, en ole apina siis. Mutta kun katsoo tätä tekstiä, joka lähtee vähitellen tästä vyörymään, niin me nähdään Harri Harlow, joka on apina. Joka kokee, näkee, tuntee samalla tavalla kuin ne apinan pojat. Ja nyt voisi kysyä, että miksi runoilija tekee näin? Että mitä meidän pitäisi tästä samaan paralleelin asetelman ajatuksesta, mitä meidän pitäisi siitä ajatella? Ajatellaanko me, että voi voi, Harrille kävi huonosti, vai ajatellaanko, että jes, luonto iski takaisin, sadisti saakin mitä pyysi, Parkinsonin taudin, alkoholismin, kaikki surkeudet, jossa Harri on niin kuin apinan poika. Tähän ei runoilija anna vastausta. Ja tässä mielessä kaunokirjallisuus niin kuin on myös eläinten asialla, silloin kun se asettaa eteen ristiriidon. Tämä kokoelma pakottaa meidät ajattelemaan, mitä me ajatellaan tästä samasta paralleelista. Mitä me ajatellaan siitä, että Harri makaa lattialla ja vapisee, ja että Reesus-apina makaa lattialla ja vapisee. Mitä me ajatellaan tästä kuviosta? Eli runon kokoelma pakottaa meidät sen kysymyksen ääreen, että mitä me teemme eläimille, mitä eläimet tekevät meille, millä tavalla me ollaan niiden kanssa suhteessa, mikä on Harrin vapina, mitä on apinan vapina, onko ne samaa vapinaa. Mä en sano, mitä mä ajattelin, että te voitte itse kukin miettiä, mitä te siitä olette mieltä. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Tämä oli tosi mielenkiintoinen ja samaan aikaan järkyttävä puheenvuoro, että kiitos, tosi ajatuksia herättävä. Ja tuleeko kysymyksiä ja kommentteja näin nopeasti? Itse ainakin olen hieman lomautunut vielä, mutta... Sieltä on. Hyvelinnalla oli vähän samanlainen koe siinä, kun pyytiin vasikka äidiltään pois ja ei se nyt tuntenut yhtään.
ei nyt hyvältäkään tuntunut, mutta siihen on totuttu. Mutta sitten kun katsoi näitä kädellisiä, niin lennättiin niin keinovoja ja niitä kiusat, niin heti niin timppasi viimassa. Joo. Onko, tämä nyt, onko meitä opetettu näin vai? Kädelliset on kyllä muistuttaa meitä kuitenkin niin paljon eri. Mä luulen, että siitä on kysymys. Ne on niin kuin meitä lähempänä jollakin tavalla kuin esimerkiksi vasikkaa. Että niin kuin me samastutaan. Meidän samastumisen aste on niin kuin, tai me on helpompi samastua niin kuin ne on. Vaikka siinä ei ollut kuvaakaan näkyvissä, että se tuli siitä tekstistä. Ei kyllä, joo, kyllä. Siellä ei koskaan sanota, että Jeesus-apu, niin on vaan apina pois, tiedetään, että ne oli Jeesus-apu. Että siitä se varmaan johtuu aina miksi. Ja voi olla, että se niin kuin eläinoikeusliikekään, niin jos siellä olisi kauheasti ollut niin kuin vastustunut vasikoissa, niin ehkä se ei olisi niin saanut isoja joukkoja liikkeelle. Eli kädelliset on muuten niin paljon. Kiitos oikein hienosta esityksestä. Nyt puhutaan vegeepuumista, niin tulee monesta suunnasta, eli tulee keittokirjoja ja tulee uusia elintarvikkeita ja tulee vaikka mitä. Onko tämmöistä buumia odotettavissa myös taiteen puolella, eli kaupunkikirjallisuudessa? Todennäköisesti on, joo. Koska jos me katsotaan nyt esimerkiksi suomalaista nykykirjallisuutta tällä hetkellä, niin taikka muita taiteita, niin taiteen tekijät, siis kuvataiteilijat, erilaiset performanssit ja tämmöiset taiteilijat, niin on siltä ajan hermolla, että siellä on niin kuin, esimerkiksi teatterikorkeakoulussa Esa Kirkkopelo johtama semmoinen toisissa tiloissa niminen tutkijaryhmä, taikka ne on taiteilijatutkijoita, niin niillähän on semmoisia kaikkia, mitä on olla eläin. Ne kulkee tuolla pitkin, niin oli esimerkiksi yksi blogis, että ne Aurajoen rannalle kulkija oli poroja, että miltä tuntuu olla poro. Siis kaikki tämmöiset, niin kun, puhumattakaan sitten niin esimerkiksi ilmastonmuutoksen ja tämmöisiin liittyvistä asioista, niin kyllä taiteilijat on ajan hermolla, koska ne on myös vähän niin edellä. Ja se näkyy kyllä myös kirjallisuudessa. Mä voisin itse kommentoida siihen alussa, kun kerroit, että ihmiskeskeisestä näkökulmasta tosi usein tutkitaan näitä kirjoituksia. Ei sinänsä ole kysymystä, mutta tuli mieleen, että kun itse olen tosiaan teologian maisteri ja käsitellyt näitä eläinaiheita, niin huomasin tosi usein sen, että kun teologiselta näkökannalta käsitteli eläinten oikeuksia, niin vaikka oli kuinka paljon perusteluita ja raamatun kohtia ja ihmisten ajatuksia, niin niitä ei sinänsä kuunneltu ennen kuin sanoi sen, että eläinten parempi kohteleminen on tutkitusti hyväksi myös ihmisille. Ne, et siinä vaiheessa siitä vasta tuli semmoinen vakavasti otettava asia. Joo. Se on jännä, mistä se johtuu. Lopulta kääntyy aina ihmisille. Aina. Tässä vielä sen verran, niin kuin tuosta eläinoikeusasiasta sanoisin, että kun et missä niin kuin kaunokirjallisuus on mun mielestä hirveän hyvä, on siinä, että se nostaa esille niin kuin asioita myös tunteiden kautta. Usein myös tunteiden kautta tai usein painokkaasti tunteiden kautta. Ja sitä kautta ehkä se testi menee perille paremmin, että niin jos ajattelette niin eläinoikeusliikkeen alkuvaiheessa esimerkiksi Bert Singer ja nämä, jotka olivat sitä mieltä, että ei tunne, ei saa laittaa tunteita, koska se on sentimentaalista, se ei ole tieteellistä. Ihmiset ei, niin kuin, että täytyy olla tieteellistä todistetta tälle ja tälle asialle. Jolloin niin tämmöinen tunnepuoli kielletään. Ja nyt niin kaunokirjallisuus on kuitenkin tuomassa sitä tunnetta. Siihen vaan ehkä nyt tämmöinen niin ajatus sentimentaalisuudesta on jo ohitettu. Mutta kuitenkin, että kirjallisuus on ollut alusta asti se, joka herättää ne tunteet. Ja ehkä se viesti menee sillä tavalla verille, en tiedä. Koska jos nyt rationaalisesti ihmiset oikeasti ajattelisi tuotantoeläimiä tai koe-eläimiä, jos ne niin rationaalisesti, edes järjellä, niin kaikki myöntäisivät, että se on järjetöntä. Mutta silti me syömme ja niin poispäin. Vaikka me ei niin rationaalisesti tiedetään, että ne voi huonosti, niitä käytetään väärin ja niin poispäin. Mutta mä luulen, että sitten jos yrittäisi niin tuoda esille jotenkin niin emotionaalisella tasolla sitä, niin mä en tiedä, menisikö se viesti
paremmin sillä tavalla tehty. Jos kaikki pakotetaan Suomen maassa lukemaan sana taas, niin koko ajan. En tiedä. Joo, mulla on ehkä vähän enemmän kommenttia tällä. Mulla itse katson tällaisen White Card-elokuvan muutama päivä sitten. Se oli ihan hirveä, koska siinä käsiteltiin, siinä oli sellaisia kerto Unkarista, missä niin sekarotusia koiria kohdeltiin todella huonosti, sitten koirat nousi kapinaan. Siinä oli koiratattelu ihan hirveät kohtauksia. Ja mä näin sen elokuvan vaan siinä, että niitä koiria rääkättiin ja sitten nousi kapinaan ja näin. Mä en ole lukenut yhtään sen arvostelun, koska se oli tosi hyvä, että en ollut, koska sitten mä luin sen arvostelun monesta paikkaa. Siinä sanottiin, että tämä oli ilmiselvä tämmöinen, niin kuin, että ihmisiä verrattiin, että ne oikeasti koirat olikin ihmisiä, että ne olikin tällaisia NS-huonoperhoisia ihmisiä, ja kun Unkarissa on tällainen poliittinen tilanne, että on nämä paremmat ihmiset ja huonommat ihmiset, niin jäännä, miten mä tulkitsin sen, koska en ole lukenut mitään arvostelun ihan eri tavalla. Varmaan nämä kirjallisuudetkin niin riippuu aina ihmisestä, että kuinka eläin näkökulmasta ne katsoo sen ja kuinka ihmisvertailussa se tekee sen, että riippuu ihan ihmisen ajatuksesta. Voi sanoa, että nyt on, että omassa tieteissä ja ehkä yhteiskuntatieteissäkin, mutta erityisesti meillä taiteilijoissa on käynnissä tosi iso paradigmanmuutos, jota on kutsuttu myös materiaaliseksi käänteeksi siinä mielessä, että kiinnitetään mitä huomenta niin kuin maailman, miten se on, niin kuin kaikki varoja näihin, jolloin niin kuin, sit yksi osa sitä paradigman muutosta on niin sanottu kriittinen ja se, että vain se tekee, niin kuin, ja se aiheuttaa sen, että alkaa lukemaan erilaisia. Ja mä luulen, että se tulee niin kuin, esimerkiksi meillä on nuoret opiskelijat on tosi kiinnostuneita. Mä luulen, että se muuttaa muuta paljon. Mutta sehän on puhasten tieteiden ongelma, että se muutos, mitä me luodaan, tapahtuu hirveän hitaasti. Että se vuosikymmeniä vie ennen kuin se jotenkin ns. Valuu niin muille. Että siksi meistä ei ole. On se nopeampi kuin politiikka kuitenkin. Mitä? On se nopeampi kuin politiikka kuitenkin. On. Joo. Joo, ja kun mä oon niin tutkijauran alkuvaiheessa ollut kiikkeä feministi, niin kyllä mä sanoisin, että oli silläkin merkitystä, että kyllä naisten asema yliopistossa ja muuallakin on ihan erilainen tänä päivänä kuin silloin, kun feministiöistä paikki liikkaisi. Sitten kyllä tästä eläinomastakin saattiin olla tosi ikäviä kommentteja. Ehditään pari kysymystä ottaa vielä, tai kommenttia tai kritiikin. Hän sanoi, että on myötämielinen yleisö. Niin on myötämielinen yleisö. Edes kritiikki. Joo, ei siinä. Meillä saattaa jäädä tähän loppuun vielä sinä hetki, että me ehditään kysyä vielä kaikilta. Jos jäi jotain mieleen, niin miettikää toki, jos haluatte vielä kysyä myöhemmin näitä. Ja me sanomme todella isot kiitokset myös teille. Ja täällä vielä